Hyvää iltaa. Päätettiin pitää ilmaisupileet ihan huvikseen. Ja päätettiin, että syksyllä esitimme uudestaan eri tauluilla. Idea on minun, Arilla hyviä tauluja, minulla hyviä muusikkokavereita. Paloissa poikani Oiva ja kuvia ottanut Anette. Ja korostan, näitä ei ole harjoitettu. Mutta me ei näytä hirveän jatsmiehiltä, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Tämä on mun itse rakentama. Kaikki mitä talosta löytyy. No niin, mennään. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jaska Liimatainen kosketteet, Janne Liikkinen kitara, Sini Selinen basso, aivan aloit, Anette, kuvaa. Kiitoksia. Annamme nimmareita kohta. Pistetään nämä kiinni. Kiitos.